Ootko sä tykännyt Ulrikista kauankin? Ootko sä tykännyt Jumista kauankin? Ikuisesti. Sä olit ollut täällä vasta hetken. Etkö sä usko kohtaloon isolla koolla? 2 vierasta ihmistä, jotka tietävät kuulumansa toisilleen. Mä en oikein tykkää saduista eikä halvoista romanssitarinoista. Mä olen tykännyt Ulrikista aina alakoulusta asti. Mä haluan hänet. Siinä se. Jos sitä tyhmä Jumia ei olisi. Jos sitä tyhmää Ulrichia ei olisi. Mennäänkö? Mulla on kylmä.